Mulla on tänään sellainen teksti, että älkää pelästykö. Kyllä se siitä vielä, niin kuin, mitä mä nyt sanoisin, huipentuu sitten sinne armon puolelle. Nimittäin Jeesus ja apostolit puhuvat tavattoman paljon sellaisesta asiasta, josta hyvin harvoin puhutaan, ja mäkään muistan, että mä olisin saarnannut siitä täälläkään Raisiossa yhtään kertaa muuta kuin silloin Raamattu tutuksi, niin yksi osio oli tätä asiaa. Nimittäin Jeesus ja apostolit puhuu paljon kadotuksesta. Mä en niinkään aio puhua kadotuksesta itsestänsä, vaan Raamattu esittelee myös ne syyt, miksi jotkut joutuvat sinne. Ja tämä ei nyt varmaan meitä kaikkia koske, ja hyvin harvoja ehkä, mutta ehkä tämä antaa määrätyn opetuksen monelle uskovallekin, että kun keskustelee näistä asioista, niin saa jotain tukea sitten, että mitä tämä kaikki tarkoittaa. Ensisijaisin syy, että ihmiset päätyy kadotukseen, että he eivät usko Jeesukseen. Ihan yksinkertaisesti. Täällä sanotaan näin, Markus 16 ja 15-16. Menkää kaikkeen maailmaan, saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille, joka uskoo siis sen evankeliumin. Ja kastetaan, se pelastuu, mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Miksi? Siis mä otan toisenkin Raamatun kohdan, ettei tunnu siltä, että mä oon yhden sanankohdan varassa. Jeesus itse opetti tätä asiaa silloin, kun hän puhui uudesti syntymisen välttämättömyydestä. Ja hän sanoo täällä näin Johannes 3.17, sille ei Jumala lähettänyt poikaansa maailmaan tuomitsemaan maailmaa. Ei siis Jumalan tavoite ei ole samanlainen kuin oli sellainen junasaarnaaja aikanaan tuolla, tai junaprofeetaksi sanotaan. Helsingin asemalta se yppäsi aina junaa ja kiersi vaunut ja ehtiksi sitten päästä ilman, että kondukteeri ehti paikalle, niin Pasilaan asti. Ja sitten se häipyi. Ja muistan, kun se paukkasi ovesta sisään ja haukku kaikki ihmiset helvettiin. Siinä sitten hyvin vahvasti. Ja sitten kun se juna seuraavan kerran pysähtyi, sehän pysähtyi Pasilassa. Se ponkasi junasta pois ja se kulki siis työkseen tällä tavalla. Niin siinä sitten armon ovi ei sitten, ei raottumalla raottunut, ei sitten yhtään. Ja tähän, nyt tässä sanotaan, että ei Jumala lähettänyt poikansa maailmaa tuomitsemaan, että ei tämän evankeliumin tarkoitus suinkaan ole, että me tuomitsemme ihmisiä. Mutta sitten sanotaan, että vaan että maailma hänen kauttansa pelastuisi. Joka uskoo häneen, sitä ei tuomita, mutta joka ei usko, on jo tuomittu, koska hän ei ole uskonut Jumalan ainoisen pojan. Ihminen, joka ei ole vielä tullut uskoon, vaeltaa tuomion alaisessa olotilassa. Ja sen pitäisi herättää meitä myöskin uskovina, että ei se ole Jumalan tahto, että ne tuolla menee tällä lailla tuomion alasina, vaan meidän tehtävä olisi, että ne pääsee vaeltamaan arvonalaisena, että he uskoisivat evankeliumiin. Kiitos Jumalalle. Miksi sitten uskon Jeesukseen Jumalan poikana? Tai mitä syytä? Niistä tulee aina niitä väittelyitä tuolla torilla ja missä ikinä. Mikäläinen helposti päätyy todistelemaan junan
junan penkissä, kun viereen tulee joku istumaan eikä pääse pois siitä kuin paikkalipun. Ei sen puoleen en mä sen enempi puhu kuin mitä mä näen, että se jaksaa kuunnella. Ei suljetulle sydämille ihan turha puhua. Muuten ei, mä tänään oikein ajattelin sitä, että me ajatellaan, että meidän pitäisi todistaa jokaiselle ihmiselle, ketä ikinä tulee vastaan. Sitten mä jäin miettimään sitä, että ei Jumalakaan puhu kaikille. Täytyykö meidän olla niin kuin parempia kuin Jumala? Ei Jumala puhu kaikille. Tai ei ainakaan puhu aina kaikille. Että siinäkin saisi olla jonkunlaisessa Jumalan johdatuksessa. Mä oon sen huomannut, kun mä istun siinä. Todellakin niin kuin, ne on hyviä tilaisuuksia, kun junanvaunussa istuu. Ja on nyt toki muitakin. Niin se on ihan niin kuin, joskus on niin, että ei pääse edes alkuun. Ei kerta kaikkiaan saa suustansa ulos, vaikka oikein vääntää, että nyt rupean todistamaan, niin ei siitä tule mitään. Toisella kertaa se lähtee tuosta. Niin mä uskon, että se on sitä, että Jumala puhuu toisella kertaa sille ihmiselle, joka on siinä mun vieressä. Toisella kertaa siinä istuu joku, jolle Jumala ei tarkoita puhua mitään. Eihän se ole tarkoitus, että me puhumme, vaan että Jumala puhuisi meidän kautta. No, tämä on yksi juttu. Tätä ei kannata liian, mitä mä sanoisin, dogmaattisesti ottaa puhtaasti viljelyksi, että ei se nyt niin suuri virhe, jos vaikka todistaa silloinkin, kun Jumala ei puhu. Ja parempi niin päin on kuin niin päin, että jättää puhumatta. No nyt sitten, mitä mä ainakin mä itse, kun sitten keskustelee ihmisen kanssa, joka sanoo, että mä en usko tuommoisiin. Niin mä sitten sanon, että mä uskon ja mulla on perusteet siihen. Ja mä kerron ne perusteet. Jo apostolit aloitti aina lähtien Mooseksesta ja profeetoista. Ja on hieno kertoa ihmisille, kuinka vanha testamentti siellä profeetat kertoivat Jeesuksen elämän ennalta, ihan syntymästä alkaen. Että hän syntyy Betlehemissä, on Daavidin sukua. Että hän joutuu Egyptiin välillä lapsena. Egyptistä minä kutsuin poikani, sanoi Raamattu. Sitten, että hän asuu Sebulonin alueella, jossa on Nasaret. Ja Naftalin alueella, jossa on Kapernaum. Ja sitten hän julistaa siellä niin kuin toisella puolellakin sitä Jordania. Ja mitä hän sitten tekee, sekin on etukäteen sanottu, että sokeat saa näkönsä, rammat kävelevät. Kaikkea tätä tapahtuu. Ja muuten ihan juutalaisetkin näiden fariseusten jälkeen se jättämät kirjat, niin ne todistavat siitä ja ne sanoivat, että kyllä Jeesus teki suuria ihmeitä. Ei ne lähtenyt sitä kieltämään. Ne tosin sanoi, että se tapahtui, että kun hän oli ollut siellä Egyptissä, niin hän oli siellä oppinut noituutta. Eli juuri se, jota Raamattukin sanoi, että ne sanoi, että tämä on Beelzebulista kotoisin tämä Jeesuksen toiminta. Ja sitten hänen ristin työnsä se kerrotaan etukäteen. Kerrotaan hänen ylösnousemuksensa. Kerrotaan se, että hän nousee isän oikealle puolelle. Ristin tapahtumista kerrotaan, että sotilaat jakaa hänen vaatteensa siellä arvalla. Tai senkin, että siellä pilkkaajat on ympärillä. Ja että ryöväritkin on vielä siellä. Kaikki tämä kerrotaan, kuulkaa. On mielenkiintoista, että juuri ne ristitapahtumat, niistä on kaikkein eniten profetioita. He katsovat minuun, jonka ovat lävistäneet, ja niin edelleen. Kiitos Jumalalle. Se, että
mitä on vanhassa liitossa jo kerrottu, että se sitten toteutuu ihan pilkun tarkasti, jopa niin, että Danielin kirjassa on se profetia niistä vuosiviikoista, niin se osuu juuri siihen Jeesuksen, kun hän astuu esiin ja kun hän kuolee sille välille. Ihan tarkkaan. Rabbitkin tiesi tämän. Siellä esimerkiksi rabbi Akiva oikein parahtaa. Hän eli sellaiset vajaa 100 vuotta Jeesuksen jälkeen. Ja hän sanoi, että aika, jonka Daniel meille antoi, oli ajat sitten mennyt, eikä Messias ole vieläkään tullut. Ja niin hän voitteli väärän Messiaan, Simon Bar Kokhban, joka oli kapinajohtaja roomalaisia vastaan. Ja siinä kapinassa kävi heikosti, juutalaisille erityisen heikosti. Jerusalem muuttui täysin pakana kaupungiksi, juutalainen ei saanut edes tulla näköetäisyyteen. Sellainen oli väärä Messias. No niin. Vanha testamentti ja profeetat kertoo hänen elämänsä. Evankeliumi voitaisiin kertoa pelkällä vanhalla testamentilla, jos haluaisi. Sitten mä ajattelen näin, mä oon usein sanonut niille ihmisille, että no jos sä nyt luet Jeesuksen opetuksia, niin voitko sä sanoa, että siellä on jotain, mikä on väärää ja väärin? Vai puhuuko hän vanhuskaan? Kukaan, en ole tavannut ketään koskaan, joka sanoisi, että Jeesus on opettanut jotain sopimatonta ja väärää. Sillä hän opettaa vain sitä, mikä on totuus. Täynnä armoa ja totuutta, niin kuin sanotaan. Kiitos Jumalalle. No, tai Jeesuksen oma profetoiminen. Esimerkiksi Jerusalemin asemasta. Voin sanoa, että Jerusalemin asukkaat viedään kaikkiin kansojen keskuuteen. Eikö juuri niin tapahtu? Niin tapahtuu. Kuka ei voi kieltää. Mutta Jeesus sanoi, että tulee takaisin. Ja että siinä välillä ei-juutalaiset kansat hallitsevat Jerusalemia. Ja juuri niin tapahtuu. Mä yhden juutalaisen kanssa, joka ei ollut uskossa, niin sille itse asiassa kirjoittelin tuolla sähköpostia lähettelin ja sitten todistelin tällä lailla, että Jeesus puhui teistä tällä tavalla. Niin se vähän innostui ja sanoi, mitä muuta se Jeesus sanoi meistä. Joo. On se valtava me tässä ikäpolvessa, jossa me nyt olemme, saamme nähdä senkin Jeesuksen profetian toteutuminen. Tai sitten senkin, mitä Jeesus sanoi, että te ette ehdi loppuun käydä julistamassa evankeliumia Israelissa. Israelin kaupunkeja ette ehdi loppuun käydä ennen kuin hän tulee. Joku voi sanoa, että no eikö se Pietari ja Johannes ole käynyt ne Israelin kaupungit, ei käynyt yhdessäkään. Sillä Jeesus sen tiesi, ettei sellaista valtiota ja maata ollut olemassa siihen aikaan kuin Israel. Juudan maakunta oli ja Galilean ja muutamia muita sillä alueella. Mutta Israel nimistä ei edes maakuntaa Rooman valtakunnassa koskaan ollut. Päinvastoin myöhemmin ne väänsi siitä Palestiina. Mutta nyt ajatelkaa, se on niin valtavaa Jumalan armoa, kun tuo legendaarinen lähetystyöntekijä Karlo Syväntö kertoi mulle, että silloin kun hän vielä eli ja mekin oltiin Israelissa perheenä siellä ja välillä aina tavattiin ja juteltiin.
Kuulepa oli, että silloin kun mä tulin tänne vuonna 1947 hiukan ennen itsenäisyyttä, niin koko Israelissa oli vain 3 Jeesukseen uskovaa juutalaista perhettä. 3. Ja nyt lasketaan jo, että noin 30 000 Jeesukseen uskovaa juutalaista. Tällaisia lukemia ei ole ollut kuulkaa kuin alkuseurakunnan aikana. Ja Jeesus juuri sanoi, että ennen kuin hän tulee, niin julistetaan evankeliumia väkevästi siellä. Eikä ehditä edes joka kaupunkia käydä läpi. Se, että käydään läpi, on oikeastaan huono käännös siinä. Se kreikan sana tarkoittaa sitä, että se työ ei ole tullut vielä, tai se on tullut, ei ole tullut tehdyksi. Et missä kohtaa se on tullut, niin mä ajattelen, että vähintäänkin seurakunta pitää olla siinä kaupungissa. Ja yhdessä kohtaa mä ajattelin, että tämähän on jo lähellä, kun mä en tiennyt enää kuin yhden kaupungin, se oli Bethsean, missä ei ollut messianista seurakuntaa, mutta kun sitten sitä muuttoliikettä rupesi tulemaan niin mahdottomasti. Tiedättekö, että siellä syntyy uusia kaupunkeja kuin sieniä ja sateita, että niitä on todellakaan ehtinyt käydä läpi. Kiitos Jumalalle. No. Samaten Jerusalemissa oliko 3 messianista seurakuntaa silloin, kun me oltiin siellä 80-luvun lopulla. Nyt on yli 30. Miettikää sitä. Etteikö Raamattu puhu totta? Ja tämä on se vankin syy uskoa Jeesukseen. Siksi apostolitkin lähti aina sieltä Mooseksesta ja profeetteista, jotka etukäteen kertoivat Jeesuksen elämän, sovitustyön, ylösnousemuksen ja hänen astumisensa isän oikealle puolelle ja takaisin tulonkin vielä. Kiitos Jumala. No niin, mutta jos joku ei usko, vaikka tämä kaikki on julistettu hänelle, hän on tuomioalainen ihminen. Raamattu sanoi, hän on matkalla kadotukseen. Ja siksi meidän pitää paljon rukoilla ja paljon pyytää armoa, että Jumala ottaisi vielä herätyksen. Sillä niin kuin täällä veljemme Hans sanoi, siinä samassa kohtaa pari aetta myöhemmin, mitkä luin. Siinä lukee näin, että ei kukaan voi tulla minun tyköni, ellei isä vielä. Mutta se ratkaisuhan jää silti meille. Isä vetää kyllä, mutta ei kaikki silti tule. On mahdollisuus kieltää. Mutta pelastukseen ei voi astua sisälle, että saapastella kotinsa kynnyksen yli, että minulla huvittaa. Vain kun Jumala vetää. No sitten, vaikka ihminen uskoisikin Jeesukseen, niin on vielä toinen asia, mikä on välttämätöntä. Ja nyt Jeesus sanoi senkin. Mä kiitän Jumalaa, ettei mun tarvitse saarnata omiani. Mä kiitän Jumalaa, että mä saan saarnata sitä, mitä Jeesus on puhunut tai apostoli. Itse Jeesus. Jos hän on Jumalan poika, ja jos joku uskoo, että hän on Jumalan poika, on syytä ottaa jokainen hänen sanomansa sana vakavasti. Ja nyt hän sanoo tällä lailla täällä Matteus 7 ja 13, 14. Menkää ahtaasta portista sisälle, sillä se portti on avare ja tie lavea, joka vie kadotukseen. Ja monta on, jotka siitä sisälle menevät. Mutta se portti on ahdas ja tiekaita, joka vie elämään. Harvat ovat ne, jotka sen löytävät. Mitä se tarkoittaa? Jeesushan on ensinnäkin se portti. Hän sanoi, että minä olen ovi, joka käy minun kauttani sisälle. Hän pelastuu. Mutta myöskin hän sanoo siellä, että hän on tie. Ja mitä se tarkoittaa?
tarkoittaa niin kuin siellä Johanneksen 14 Jeesus itse sanoi. Hän sanoi ensin jakeessa 6, minä olen tie, totuus ja elämä. Ja sitten hän sanoo kotvan päästä, otan sieltä jakeen 23 vaikka. Hän sanoo sen monta kertaa, mutta mä nyt otan jakeen 23. Jos joku rakastaa minua, niin hän pitää minun sanani ja minun isäni rakastaa häntä. Ja me tulemme hänen tykönsä ja jäämme hänen tykönsä asumaan. Mutta joka ei minua rakasta, se ei pidä minun sanoja. Ja se on se kaita. Siinä on se kaikki. Pitää Herran sanaa. Pyrkiä sananmukaiseen elämään. On selvää, että me kaikki epäonnistumme jossain aina välillä. Mutta siitäkin huolimatta, niin meillä pitää olla se mielen laatu, että me tahdomme paettaa Herran sananmukaisessa elämässä. Se on kaitati. Ja se on se, joka johtaa elämään. Ja laveasti, aina kun se lavennetaan siitä, mitä Jeesus sanoo, se noitoistakaan tarvitse niin välittää, mitä se tuosta nyt sanoo. Mä tiedän, että on kauhean vanhanaikaista puhetta. Ja joku voi sanoa, että tuo Rahkonenkin on jo niin partakin jo ihan harmaa, että se ei ymmärrä tätä nykyaikaa. Halleluja, en ymmärrä. Mitä hengellisiin asioihin tulee. Minä ymmärrän vain sen, mikä on kirjoitettu tähän kirjaan. Ja se on aina vanhanaikaista, sillä onhan tämä nyt ollut sieltä Mooseksesta lähtien jo 3400 vuotta, kiitos Jumalalle, ja sitten siihen on tullut lisää tavaraa. Ja Jeesuksesta ja apostoleistakin on jo 2000 vuotta, niin on se vanhanaikaista, totisesti. Mutta se on iäti kestävää ja aina voimassa olevaa ja aina terveellistä. Ja se on tie, joka johtaa elämään. Kiitos Jumalalle, vaikka se välillä tuntuu ahtaaltakin, kun meidän vanha aatumme saattaa vähän rypistellä vastaan ja sanoa, että onko se nyt ihan noin. Tullaan aina otettava tätä asiaa. Siitä tulee mieleen yksi tapaus, kun olin töissä tuolla yhdessä pankissa nuorena uskovana ja en ollut saarnamies silloin vielä. Siinä oli sitten semmoinen pankkivirkailija rouva, yksi semmoinen vähän vanhempi rouva. Ja juteltiin kahvitauolla siinä ja se sanoi, kun tiesi, että mä oon uskova, että en mä ollut pitänyt sitä kyllä salassa mitenkään siellä. Niin se sanoi, kateltiin, meidän lapsenlapsi katteli velkkarista Jumalan palvelusta. En se itse katsonut, mutta se halusi niin vähän tuoda esiin semmoista myönteisyyttä tähän asiaan, kun tiesi, että on uskova. Ja sitten se tuli sieltä ja mamma, mamma, mitä se tarkoittaa, kun setä sanoo tuolla, on vanha aatu. Niin mikä se vanha aatu on? Ja sitten se, kyllä se vähän jyvällä oli se pankkivirkailija, se kertoi. No minä sanoin sille likalle, että no se on semmoinen känkkäränkkä, joka lapsille joskus tulee. Ja likka lähti takas kattoon. Ja tulee uudelleen mamman luo ja sanoo, mamma, ei se niin ole. Kyllä se tulee aikuisille. Se oli käynyt siellä selväksi. Kiitos Jumalalle. Kyllä se vanha aatu tahtoo välillä kampittaa meitä, mutta pääkysymys on se mielenlaatu, missä me olemme. Sillä parannussana jo tarkoittaa mielenlaadun muutos. Kiitos Jumalalle. Vanha laatu ei halua seurata Jeesusta sanatietä. Siitä voit olla vakuuttunut. Raamattukin sanoi, että se ei alistu Jumalan sanan alle, eikä edes voi. Meidän täytyy elää Kristuselämää pyhässä hengessä. Eli jos
väärän tien valitsee, niin siinäkin voi joutua kadotukseen. Vai uskoisikin, että Jeesus on Jumalan poika. Sitten on vielä yksi asia, josta Raamattu puhuu. Ja mä lähden vähän kaukaa nyt. En niin kauhean kaukaa. Mutta jos me rakastamme tätä maailmaa, niin se ei vie meitä taivaaseen siitä. Jeesus sanoi ensimmäinen Johanneksen, anteeksi, Johannes sanoi Johanneksen ensimmäinen kirje, toinen luku ja jakeet 15 siitä eteenpäin. Älkää rakastako maailmaa, älkääkä mikä maailmassa on. Jos joku maailmaa rakastaa, niin isän rakkaus ei ole. Ja silloin, jos ei me olla armon alla, niin me ollaan tuomion alla. Sillä kaikki, mikä maailmassa on, lihan himo, silmänpyyntö ja elämän korskeus, ei ole isästä, vaan maailmasta. Ja maailma katoaa ja sen himo, mutta joka tekee Jumalan tahdon, se pysyy iankaikkisesti. Raamattu puhuu monessa kohtaa siitä, että se on suureksi turmioksi meille ja johtaa lopulta kadotukseen, jos se maailma valtaa meidän sydämemme. Muistakaa, mitä äsken sanoin, mitä se on. Liha, himo, silmänpyytö, elämän korske. Nämä on sitä, mitä maailma tarjoaa. Sitä se koko ajan tarjoaa. Ja täällä sanotaan näin, Paavali ottaa yhden segmentin tästä maailman rakkaudesta. Hän sanoo 1 Timoteus 6 ja 19. Ne, jotka rikastuvat, tahtovat lankeavat kiusauksia ja paulaa ja moniin mielettömiin vahingollisiin himoihin, jotka upottavat ihmisen turmioon ja kadotukseen. Tämä ei ole siis Rahkosen oppi tämäkään. Tämä on Raamatun oppi. Ja tässä puhutaan hirveän vähän nykyään seurakunnissakin. Vapaan suunnan seurakuntiakin, jossa ei ehkä 5 vuoteen puhuttu mitään maailmallisuudesta. Ja se on näin vakava asia, että se voi upottaa ihmisen kadotuksen kerta kaikki. Se siis perustuu siihen, se maailmanrakkaus, että mitä se maailma tarjoaa meille, niin kuin synnillisiä houkutuksia, olkoon ne sitten mitä lajia tahansa. Ainahan sieltä niitä tulee. Hyviä ehdotuksia. Ja sanotaan, kanssaihmisten paine voi olla aika suuri joskus. Mä luen vielä tuota yhden kohdan. Monet, joista tämä on filippiläisten 3 ja 18. Sillä monet, joista usein olen sen teille sanonut, ja nyt aivan itkien sanon, vaeltavat Kristuksen ristin vihollisina, heidän loppuunsa on kadotus. Vatsa on heidän jumalansa, heidän kunnianaan on heidän häpeänsä, ja maallisiin on heidän mielensä. Kuulkaa, jos kaikki, mitä meillä koko ajan pyörii, vaan tottahan maalliset asiat pitää hoitaa. Mutta jos ne valtaa meidän sydämme ja nousee ykkösasioiksi meidän elämässä, niin kyllä se nakertaa meidän uskoa. Jeesus tekikin hyvän kysymyksen, kun hän sanoo täällä Luukas 9. Luetaan sekin. Luukas 9 ja 25-26. Sillä mitä se hyödyttää ihmistä, vaikka hän voittaisi omaksensa koko maailman, kaikki mitä täällä on, mutta saattaisi itsensä kadotukseen ja taas se tulee, se sama kadotussana. Ajatelkaa, kun Jeesusta kiusattiin erämaassa. Ja sitten selviollinen veti oikein valttikortin esiin. Mä oon monta kertaa miettinyt, että jos mulle olisi tuo sama tarjous tullut.
Hän näytti kaikki maailman loiston. Huomaa maailman loiston. Ja sanoo minulle valtaani tämä kaikki on annettu. Ja se on Raamatus ihan totta. Maailma on paha vallassa. Siellä oli, kuulkaa, viimeisen päälle mersut ja maseraatit ja talot sellaiset, että oksat pois. En viitti kaikkea sanoa, mitä siellä. Rahaa tolkuttomasti. Sisaretkin olisi kulkenut kuin joulukuukset, kun niillä olisi ollut hilua, jos jonkunlaista pelkkiä timantteja ja muita säikkynyt oikein. Sellaiset prinsessat olisi siellä kulkenut. Ne olisi kyllä ollut enkelin näköisiä. Tämä Jeesus. Ajattele itse, jos saisit kaiken tämän edessä. Ja tietäisit, että jos sä nyt tässä annat periksi ja luovuta, niin se kaikki olisi se. Vihollisella aina ei nyt kaikille rupea edes tarjoa tämmöisiä. Mutta kyllä sillä aina maailmalla omat tarjoavat. Jotka on synnillisiä. Silloinkin Jeesuksen piti kumartaa vihollista. Se oli se synnillisyys siinä. Vaikka ihminen voittaisi omaksensa koko maailman, mutta saattaisi itsensä kadotukseen ja turmioon, mitä se hyödyttää? Ollaan tässä Eijan kanssa kuljettu vaimoni, siis tässä nyt kaksi Eijaa, niin tuo toinen on mun vaimoni. Niin, aina välillä nähdään sellaisia asioita, sellaisia maailman asioita. Kattokas, kun saarnamies nyt ei ole niitä vauraimpia ihmisiä maan päällä. Niin sitten saattaa jopa pieni kateuden poika tulla joissain tilanteissa. Katsoo, mitä ihmisillä on, vaikka joku ökyvene, niin voi, että olisi hieno seikata tuolla merellä kerta kaikki. Tai monia asioita. Sitten on vielä pari asiaa, joista haluan puhua, jotka on kadotukseen johtavia asioita. Ja tämäkin yrittää nyt oikein kieltämällä kieltää. Minkä mä nyt sanon, se on hebrealaiskirjeessä 10. luku ja 38 ja 9. Herra sanoo näin, että minun vanhurskaani on elävä uskosta. Joo, amen. Mutta jos hän vetäytyy pois, ei minun sieluni mielisty häneen, mutta me emme ole niitä, jotka vetäytyvät pois. Omaksi kadotukseen. Jos me luovumme seuraamasta Herraa, jos me vetäydymme Herrasta pois, niin me teemme sen omaksi kadotukseksemme. Ei ole kevyt juttu, että hylkää Herraa ja hänen sanansa. Se ei ole kevyt juttu. Jotkut opettaa sellaista oppia, kun kerran pelastettu, niin on aina pelastettu. Se on harhaoppi. Sanon sen suomeksi. Sillä näin ei ole. Ei tämmöistäkään Paavali varmaankin kirjoittaa. Ei sitä, ainakin tradition mukaan, ei sitä olisi tänne tarvinnut kirjoittaa. Jos ei olisi mahdollisuus vetäytyä pois. Eikö niin? Sitten tuo vielä yhden, ja se on erityisen yleinen nyt. Pietari siitä puhuu. Pietari sanoo tällä lailla siellä toisessa Pietarin kirjeessä, 3. luvussa. Ja puhuu eräistä ihmistä jakeen 16 loppuosa. Mä ihan sieltä otan vain, että on ihmisiä, jotka
vääntävät kieroon Paavalin kirjoituksia niin kuin muitakin kirjoituksia omaksi kadotuksiksi. Jumalan sanaan koskeminen on, jos sitä tieten rupeaa vääntämään kieroon. Ystävät, se on äärimmäisen vakava asia. Se on äärimmäisen vakava. Jos pelkästään ilmestyskirjan kohdalla sanotaan, että joka niin kuin tämän kirjan sanomaa muuttaa, niin menettää osallisuutensa iankaikkiseen elämään. Niin mitä sitten, jos koko Raamatun opetus, evankeliumi? Se on nyt eri asia, että tietämättömyys on tietämättömyyttä. Ja sen Jumala ymmärtää. Mutta jos ei ole kysymys tietämättömyys. Me eletään sellaisessa ajassa, jossa aletaan opettaa sellaisia asioita Jumalan sanan nojalla, jollaisia ei kristikunta ole hyväksynyt viimeisen 2000 vuoden aikana ennen kuin nyt. Ja sitten sen sanotaan olevan vielä Raamatun mukaista. Ja jos ei muuta, niin ainakin Raamatun hengen mukaista. On se kumma, että Raamatun henki on eri kuin mitä siinä lukee. Vähän outoa, eikö? Kuulkaa, joku voi sanoa, että no kun se on niin tulkittavissa niin monella tavalla. No enpähän tiedä, kun Paavali kirjoittaa toinen korinttolaiskirje 1 ja 13. Sillä eihän siinä, mitä teille kirjoitamme, ole muuta kuin mitä siinä on luettavana ja minkä te myös ymmärrätte. Eli ihan sisälukutaito riittää näihin asioihin, jos haluaa. Raamattu sanoo, että joka tahtoo tehdä, hänen tahtonsa tulee ymmärtämään, onko tämä oppi Jumalasta. Mutta jos ei tahdo, siitähän se on kiinni. Jos ei tahdo, niin silloin etsii aina kaikkia muita mahdollisia sivuportteja ja kiertoteitä ja Raamattua ja ruvetaan ymmärtämään väärin. Väännetään kierron omaksi kadotukseksi. Hei, tämä on äärimmäisen vakava juttu. Mä oon tuolla ollut teologisessa tiedekunnassa Åbo Akademiassa tekemässä väitöskirjaa. Ja aika pitkällä melkein valmis asia se on. Niin mä, Åbo Akademia on parhaasta päästä Suomessa teologisia tietoja. Yllättäen. Mutta niin kuin Helsingissäkin, niin ei voi sanoa muuta kuin, että kierroon väännetään Jumalan sanaa, mikä kerää. Mikä se loppuu omaksi kadotukseksi? No sitten tietenkin yksi kohta vielä, missä kadotus mainitaan, on se, kun noita Simon näki, että kun apostoli laski kätensä sairaiden päälle, ei sairaiden, kun uskovien päälle, että pyhä henki täyttäisi nämä uskovat, niin täällä sanotaan näin sitten apostolien tekojen 8. luku, siitä puhuu jakeessa 19, tai luen 8. Kun Simon näki, että henki annettiin sille, jonka päälle apostolit panivat kätensä, toi hän heille rahaa ja sanoi, antakaa minullekin se valta, että kenen päälle minä käteni panen, se saa pyhän hengen. Mutta Pietari sanoi hänelle, menkööt rahasi sinun kanssasi kadotukseen, koska luulet Jumalan lahjan olevan rahalla saatavissa. Ei sinulla ole osaa eikä arpaa tähän sanaan, sillä sinun sydämesi ei ole oikea
Ja kaksi, kolme. Minä näen sinun olevan täynnä katkeruuden sappea ja kiinni vääryyden siteesi. Miksi hän toi sitä rahaa? Miksi hän halusi tämän lahjan? Antakaa minulle se, mikä valta. Antakaa se valta. Apostolit tuli sitä varten, että he auttaisivat uskovia. Hän halusi valtaa, koska hän oli aikaisemmin ollut sellainen, että hän oli noituudella hämmästyttänyt koko Samariaa. Ja hän oli siinä edelleen kiinni, että hän saisi hämmästyttää kansaa. Ja ai että mä pelkään, että meidän ajassamme liikkuu paljonkin sellaisia saarnaajia, jotka haluaa hämmästyttää kansaa. Jumala meitä varjelkoon saarnamiehiä siitä. Ja siellä oli takana ylpeys ja katkeruus. Ylpeys oli saatanan synti ensimmäinen, mikä langetti. Ja mä sanon saarnamiehenä, että jos Jumala vähänkään käyttää, niin on se rajua tappelua, kuulkaa, ettei se ylpeys nosta nokkaansa. Ei se ole, kuulkaa, ihan tosta vaan. Vanha Aatu tykkää niin hirveästi nostattaa itseään. Ja se on saanut tehdä niin tyylikkästi, että se vielä näyttää nöyryydeltä. Mutta jos mennään oikein syvälle, ja sinne totuuden juureen asti, niin se on vaan ihmisen omaa ylpeyttä. No nyt sitten, kun on puhuttu tarpeeksi asti kadotuksesta, niin muutama sana pääasiasta. Meidän on ymmärrettävä, että niin kuin jo sanoin, Jeesus haluaa pelastaa meidät. Ei vain kerran, vaan loppuun. Kun vaan pysytään Jeesuksessa. Jesajan kirja, siellä on niin hieno sana tämä. Voi että mä tykkään siitä ja siteerään sitä usein saarnoissakin, koska se on niin nostattava ja hieno sana. Tässä sanotaan näin. Nyt kun on tullut tämänkin ikäiseksi ja muutama on täällä tätä vähän samaa ikäluokkaa kuin minäkin. Onneksi ei kaikki. Niin täällä sanotaan Jesaja 46 ja 7. Halleluja. Jokainen seniori kohota nyt ylistys Herralle. Teidän vanhuuteen asti minä olen sama. Hamaan harmaantumiseen saakka minä kannan. Minä nostan. Minä kannan ja minä pelastan. Halleluja. On hieno pysyä Jeesuksessa. Niin kauan kuin ollaan Jeesuksen seurassa, hän nostaa, jos me kompuroimme. Hän kantaa, jos väsymme. Hän vie lopulliseen pelastukseen asti. Kiitos Jumalalle. Filippiläiset 1:6 sanoo, että varmasti luottaen siihen, että sen hyvän työ, jonka hän on aloittanut, hän vie päätökseen. Mutta vain jos me tahdomme. Jos me haluamme lähteä, että lähdemme kaidalta tieltä pois, jos me haluamme lähteä maailman rakkauden tielle, jos me halutaan luopua Jeesuksesta, jos me väännämme kieroon Jumalan sanaa tietoisesti, niin ei Jeesus sitten enää nosta kannatta taas tietoisesti. Ja mikä meitä nostaa ja kantaa? Ensimmäinen Pietarin kirje sanoo näin. Me luemme täältä tällä lailla ensimmäinen Pietarin kirje.
Ja siitä sitten ensimmäisen luvun ja viimeisen. Te, jotka Jumalan voimasta uskon kautta varjelutte pelastuksen. Jumalan voimasta. Raamattu sanoo, että Jumalan valtakunta ei ole sanoja, vaan se on, kysymys on voimasta. Kiitos Jumala. Kyllä Jumalalla on voimaa riittävästi voimattomallekin. Se on valtava varjeltua pelastukseen lopulliseen taivaaseen asti Jumalan voimasta. Niin ei siinä pitäisi kauheasti epäusko vallata sydäntä, jos tämän ottaa vakavasti. Riittääkö Jumalan voima? Mä näen sellaisia heikkoja matkamiehiä. Varmaan on itsekin niitä. Mutta sellaisia, jotka toiset uskovat, olisi jo vähän kattonut kieroon. Mä oon vaan sitä mieltä, että vaikka ne kompuroivat, kaatuivat, Herran voima vie kuitenkin perinteisesti, jos niillä on oikea mieltä. Mä uskon, että meidän täytyy ottaa tämä vakavasti tässäkin seurakunnassa, sillä mä luulen, että meille voi tulla paljonkin sellaisia ihmisiä, jotka itse saa hyvin heikkoja. Sillä meillä, kun epäonnistuu, täällä sanotaan tällä lailla 1 Johannes 2 ja 1. Lapsukaiseni, tämän minä kirjoitan teille, ettette syntiä tekisi. Ja tässä on sellainen kreikan kielioppimuoto, joka tarkoittaa, että emme lankeisi. Mutta jos joku syntiä tekeekin, jos joku lankeaa, on itseään vaikea antaa itsellekin anteeksi. Mutta sitten sanotaan, että sillä syntiä tekevällä, niin meillä on puolustaja Isän Jeesus Kristus. Ja se on jotain valtavaa, että kun joku on oikein tyrinyt, on langennut johonkin ja tunnustaa sen ja haluaa nousta, niin kuulkaa, ei ole syyttäjä taivaassa, syyttäjä on sieluvihollinen. Meillä on puolustaja, joka on meidän syntiimme sovitus. Kiitos sinulle. Ja musta se on jotain mahtavaa. Ainakin mä oon tarvinnut tätä sanaa. Meillä on oikeus tulla Jeesuksen luokse kaikessa heikkoudessammekin sellaisina kuin olemme, sillä Paavalikin kirjoittaa täällä. Hän pitää itseään tosi, niin kuin hän sanoi täällä roomalaisten 7 ja 18, sillä minä tiedän, että minussa, se on minun lihassani, ei asu mitään hyvää. Tahto minulla kyllä on, mutta voimaa hyvän toteuttamiseen ei. Ja kyllä Jumala vie meitä semmoista tietä, me opimme sitten kantapäänkin kautta, että omasta takaa meillä ei ole voimaa. Ei sitten ole. Mutta sitten sanotaan näin, että Paavali meni sitten jo niin epätoivon, sanominen viheliäinen ihminen, kuka pelastaa minut tästä kuoleman ruumista, joka siis vanha Aatu ei, jos se saa hallita. Kiitos Jumalalle Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta, niin minä siis tämmöisen palvelen mielenlaatuni puolesta Jumalaa. Tämmöisen. Herran luo saa tulla just semmoisena, kun on, oli sitten onnistuneisuuden olotila, sitten epäonnistuneisuuden. Mutta ei koskaan tarvitse lähteä pois sellaisena kuin olin. Sillä Herra, niin kuin muistamme, nostaa kantaa ja pelastaa. Ja hän on meidän syntiemme sovittaja.
Me emme ainoastaan saa tulla semmoisena me, vaan meidän täytyy tulla. Sillä muuten me teeskentelemme. Ja meistä tulee fariseuksia. Ja fariseuksista ei Jeesuksella ollut paljon hyvää sanottavaa. Kiitos Jumalalle. Ja sitten sanotaan, että pyhä henki kuolettaa näitä vanhan aatun tekoja. Se on se meidän toivomme. Elämä pyhässä hengessä. Kiitos Jumala. No niin, nyt on käyty kadotukset ja pelastukset ja kaikki läpi. Rukoillaan.